Paralla. Tehdään Merjalle kokeile onneasi setti. Ja toiveena oli ei kynsilakkoja, ei kynsikoristeita, pinkki, liila ja limevihreä lempparivärejä. Aloitetaan onnenpyörällä. Mitä sieltä tulee? 2 kapselia. Ei huono kokeile onnea settiä. Sehän on niinku puolet lisää. Ja otetaan tietenkin ekstra päälle ja napataan ne 2 kapselia nyt sivuun. Niin voidaan katsella, että mitä niistä tuli. Ja laitetaan mukaan nämä erikseen valitut, eli Sweet Swirls. Niitä ei ole monta ja nyt mä katsoin, ne oli tukusta loppu. Sen lisäksi Merja oli ottanut ton ihanan uuden harjan, mikä on helposti putsattava. Mutta kurkitaan, mitä näistä heinäkuun bonarikapseleista tulee. Lightning Pearls, hei! Kova juttu. Nää on ihania. Vitsi, mikä hehku tulee noilla poskipäihin. Ja sitten... Jaha, kynsilakka. No se oli kiellettyjen listalla. Heitetäänpäs noi tohon sivuun. Katellaan, tuleeko tuolta nyt noista muista kapseleista vielä lisää. Tuoksu. Mä tiedän, minkä mä haluan sulle antaa. Tää on ihan mieletön ja nääkin käynyt vähin, joten vielä kerkesit saada tän ihanan Feel Fabulous tuoksun. Ja sitten Bubblee. Nää on uusia, nää tuli just eilen. Ihania huulipaiteita. Silmänaluslappuset. Yes. Ihana tuote. Sitten hiuspanta. Oi vitsi. Ihan täyttä sellaista täydellisen sun lempivärestä ei enää ollut tuossa mun läjässä, mutta onhan toi vaaleanpunainen toikin. Ja hiusklipsi. Ja sitten vaihellaankin. Mä haluan antaa sulle tän ihan mielettömän huulikiilon. Tää on siis silleen, että sä simmat toiselle puolelle suhame. Laitat huuliis. Sitten jo pakkaillaankin. Ja laitan sulle hei kaupan päälle noin mun uudet lemppari. Nasolabiaalijutut. Sitten vähän kaikkea ihanaa höytilää mukaan. Kiitos niin paljon tilauksista. Pakettilähtöpostiin.